Hei, mä olen Hannele Aalus, kauneudenhoitoalan valmentaja. Tulin käymään täällä Turussa Ulla-Maijan ja Teuvo luona ja lupasin kertoa, mitkä on 2 mun henkilökohtaista suosikkia Ulla Grace-tuotteista. Mä työskentelen tosiaan valmentajana kauneudenhoitoalalla ja on kova tyttö reissuamaan. Tapio Rautavaaran laulussa jätkällä oli korttipakka, jolla se pärjäsi eri tilanteissa. Mulla löytyy täältä repusta ehdottomina suosikkeina 2 Ulla Gracen tuotetta, Sweet Dreams, silloin nukkuu reissun päälläkin hyvää ja syvää unta, ja sitten Energizer, joka sitten auttaa jaksamaan kouluttajana seison usein koko päivän, niin näillä pärjää.